Viis kädet. Kameramessis. Petteri Nurmi, viime kaudella oli ajoittaa vähän levotontakin toi toiminta täällä hallilla ja sait siitä joskus vähän palautettakin. Miten sä suoritit ton armeijapalveluksen? Oliko siellä käytö siihen asiallista? No ei ole täälläkään ikinä ollut levotonta. Et ihan samalla tavalla kuin täällä, että tosi asiallisesti meni se armeija. Minkälainen kesä sulla on alla? No ihan hyvä kesä alla tietenkin armeijassa. Armeijassa meni tää kesä, mutta ihan hyvin sai kuitenkin treenattua, niin kuin Veikko Loimaranta sanoi. Tässä on nyt pari viikkoa oltu koossa tällä porukalla kokonaisuudessaan, niin miten nämä uudet sällit on istunut tuohon ryhmään? No tosi hyvin istunut, että mun mielestä meillä on taas tälläkin kaudella taas niin hyvä joukkuehenki tuossa noin. Ryhmähenki on hyvä. TPS-turnauksessa tuli 2 voittoa. Miltä tuntui pelata siellä? No ihan hyvältä taas pitkästä aikaa tuntui pelailla, että se on tässä hommassa se paras asia. Ja totta kai 2 voittoa, niin hyvä tulos siinä mielessä. Nyt huomenna tulee FPS Forssasta tänne Hämeenlinnaan. Sä oot pelannut siellä itsekin muutaman pelin, niin minkälaista siellä oli pelata? No tosi kiva oikeastaan, että pelkästään hyvin muisto on jäänyt niistä ajoista, niin hienoa päästä taas pitkässä aikaa pelaamaan Forssaa vasta. Nyt tosiaan 3. treenipeli huomenna. Miten nämä eroavat nämä treenipelit noista liigapeleistä? No tietenkin jonkin verran eroa, että vähän kierretellään että porukkaa, mutta kuitenkin joka peli lähdetään niin kuin voittaa ja aina siitä pelataan, niin kaikki annetaan näihin treenipeleihin kuitenkin samalla tavalla kuin sarjapeleihin. Mihin sä omassa pelissä kiinnität huomiota tässä treenikaudella? Mitä sä haluat kehittää? No kyllä mä haluan vielä kiekollista peliä kehittää ja sitten semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen ja sitten, että semmoinen suorittaminen noista osasta, niin se on se, mihin itse haluan keskittyä. Jes, kiitoksia Petteri, ei muuta kuin tsemppiä huomiseen peliin. Kiitos paljon.